Oikein hyvää sunnuntaipäivää Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. Ja tervetuloa tähän ehtoollisjuhlaamme tänään ja kaikki ja erityisesti tältä Joensuun kaupungista Martti vaimonsa kanssa. Olette tervetulleita. Tarkoitus.
Efesolaiskirjeen 2. luku ja 4. jae alkaen. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, suuren rakkautensa tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksimme, eläväksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastetut, ja yhdessä hänen kanssaan herätetyt, ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, osoittaakseen tulevina maailman aikoina armonsa ylenpalttista runsautta, hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Rukoita. Kiitos, rakas Jeesus, että sinä olet tehnyt kaiken. Herra, meistä ei olisi ollut yhdestäkään siihen, mutta Herra, kiitos siitä, että sinä sen teit. Olit isälle uskollinen, isälle Jumalallemme, niin että sinä annoit itsesi. Sinä kärsit, sinä kuolit, sinä ylös nousit ja sinä valmistit pelastuksen. Kaikille niille, jotka haluaa ottaa sen vastaan. Vapaaehtoisesti senkin vielä tarjoat ihmisille. Kiitos siitä, että sinä olet ollut hyvä vapahtaja ja lunastaja. Ja sinä johdatat jokaisen, joka on tielle lähtenyt, niin jokaisen elämää, ihan arkielämääkin, pienissäkin asioissa, kun me pyydämme sinun johdatuksesta. Sinä johdatat, Herra, meitä. Kiitos, että saamme kulkea, Herra, sinun kädessäsi ja sinun kädestä kiinni pitää. Siunaa, Herra, tämä ehtoollisjuhlamme. Herra, siunaa Martti Velin puheosuus ja siunaa laulut ja mitä vielä lauletaan tässä. Ja kiitos, että sinä olet jo siunannut meitä täällä yhdessä ja sinun pyhä henkesi voisi oikein levätä tässä kokouksen yllä ja jokainen saisi kokea, Herra, sinun pyhän henkesi vaikutusta, sanasta saisi lohdutusta, saisi ravintoa. Ja kiitos, että sinä siunaat jokaisen kuulijankin nimessäsi. Aamen. Pyytäisin tänne Soraya Polströmin kertomaan, mitä hänellä on ajatuksia mielessään ja mahdollisia toiveita. Ole hyvä. Tervehdys vaan kaikille. Mie tässä lyhyesti esittelen teille itseni. En kaikkia välttämättä tunne, eikä kaikki välttämättä tunne minua. Minä olen siis Soraya Polström ja olen Kiteeltä kotoisin. Olen 22-vuotias. Vuosi sitten valmistuin nuoriso-ohjaajaksi ja nyt tällä hetkellä luen vähän lisää, että saan myös lastenohjaajan paperit. Oikeastaan miksi olen nyt tässä sitten puhumassa, niin syy on se, että haluaisin liittyä tähän seurakuntaan. Ja no, minä tulin uskoon vuonna 2013.
oikeastaan olin ollut uskossa kyllä, tai olen ollut uskossa koko ikäni silleen, että olen uskonut Jumalaan. Ja oma mummo kertoi hengellisistä asioista minulle. Mutta sitten teini-iässä tietysti tuli sitten kaikenlaista muuta siihen mukaan, että sitten joutui vähän puntaroimaan asioita ja sitä omaa elämäntyyliään, että miten haluaa elää. Ja sitten minut oikeastaan vakuutettiin sitten tuolta yläkerrasta, että kannattaa vaan luottaa. Ja sitten oli oikeastaan aika helppokin tehdä se ratkaisu sitten, kun sain niin kuin konkreettisia todisteita siitä, että ei tämä ole mitään niin kuin pötypuhetta tai muuta hullutusta, vaan todellista totta. Että oma äitini oli sairaalassa ja tosi vakavasti sairas ja meille sitten sanottiin, että ei äiti selviä. Ja me molemmat siskoni kanssa oltiin silloin alaikäisiä ja sitten jo ruvettiin vähän suunnittelemaan sitten muiden sukulaisten kanssa, että mitkä on sitten jatkokuviot, kun äiti kuolee ja isä oli muualla ja tämmöistä aika vaikeaa oli silloin, mutta kuinka ollakaan äiti vaan siitä sitten selvisi ja lääkärit ei voinutkaan sanoa, kuin että se oli ihme. Ja se oli sitten aika helppoa sen jälkeen niin kuin itse sitten oikeasti niin kuin päättää, että nämä on niin hienoja asioita, että minä oikeasti haluan niin kuin elää näitä ja haluan elää kristittynä. Ja sitten muutama vuosi meni, kävin kasteella Kiteellä sitten. Se oli vielä aika jännä se kastetilaisuuskin, kun meidän äiti oli just sitten itse asiassa kuollut pari viikkoa ennen sitä. Ja samana päivänä, kun kävin kasteella, niin samana aamuna käytiin sitten pukemassa äiti arkkuun. Ja oli muistotilaisuus, että oli aika isoja asioita sinä päivänä. Ja jotenkin hyvin merkityksellisiä, että vaikka oli tosi vaikeaa, niin silti sai huomata sen, kuinka oikeasti niin kuin oli sitten niin kuin Jumalan käsissä ja huolenpidossa täysin. Että olen ollut kyllä ylpeä siitä ratkaisusta, minkä tein ja että kävin kasteella. Ja taas on muutamia vuosia mennyt, niin sitten tuli semmoinen uusi ajatus mieleen, että mitenkäs olisi se seurakuntaan liittyminen, että pääsisi oikeasti sitten kasvamaan ja saisi kuulua sitten seurakuntaperheeseen ja myöskin antaa oman panoksensa omalle seurakunnalle. Niin jotenkin on nyt tuntunut sitten siltä, että Tohmiksella voisi olla minun paikka. Jotenkin täällä on kaikki rakkaimmat ihmiset ja olen ollut hyvin aktiivisesti täällä mukana, niin se tuntuu luontevimmalta. Että siinäpä varmaan ne tärkeimmät nyt sitten. Mitäs mieltä olette? Otetaanko me Soraja meidän seurakuntaa? Kaikki ovat sitä mieltä. Nyt pyytäisin Sorajaa polvistumaan tähän ja sitten seunataan sinut seurakuntaan. Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan armoa ja rauhaa teille jokaiselle. Täällä on hieno ollut olla ja kävikin jo mielessä, että me voisimme lopettaa ja tehdä, tunnustaa syntimme ja käydä rukoilemaan Jumalan Pyhän Hengen läsnäoloa. Mutta kun on minut tänne nyt kutsuttu, niin minä koitan täältä jotakin täältä Raamatusta tuoda esille. Tässä nuori sisko todisti, että hän oli päättänyt
Lauluntekijä runnoillesi, että minä olen päättänyt seurata Herraa. Se on ihana päätös. Ja Raamattu puhuu siellä myös näistä päätöksistä. Tämä on esimerkillistä, että jokainen sanoo, että meidän tulee päättää seurata Herraa. Jeesusta, Kristusta. Siinä on jotakin sellaista kaikuvohjia. Jumala runsaasti sisar sinua siunatkoon niin kuin meitä jokaista täällä. Minä olen tänne kirjoittanut vähän otsikkoa, Jeesus näkee sinut ja haluaa auttaa. Kaikki on avointa ja paljastettua kaikkivaltiaan Jumalan kasvojen edessä. Ja on ihana tietää se, että jokaiselle meille niin Jumalalla on suunnitelma. Ja hän haluaa käyttää meitä jokaista ja haluaa antaa rikkaa elämää. Minäkin olen saanut viettää rikkaan elämän, en niin taloudellisesti, mutta muuten olen saanut viettää kuin näillä kokousmatkoilla. Ja uskon ystävien kanssa on tehty matkaa, milloinpahan missäkin päin. Niin ne on jotakin valtavia hetkiä, mitä on aina. Ja silloin tällöin Pyhä Henki nostaa niitä kohtaamisia sitten esille ja Jumalan kunniaksi sanon, että tänäkin vuonna niin onko 8 eri paikkakunnalla ollut todistamassa, puhumassa Jumalan valtakunta. Joillakin paikkakunnilla jo useammankin kerran. Kun sanoin jollekin, niin joku sanoo minulle, että sinä olet sitä vaalityötä tehnyt. Minä sanoin, että en minä kuule niitä vaalityötä en tee, vaan Jeesuksessa on vastaus kansalle. Siinä on vastaus kaikille. Kun me Jeesusta Kristusta julistamme, niin siinä on vastaus. Mikään muu ei voi ihmistä muuttaa kuin Jeesus Kristus. Asioiden puolesta saamme rukoilla ja kuuluukin rukeilla ja kantaa Jumalan eteen, mutta Jumalan sana on muuttava ja siinä on muuttava voima. Ja näin niin saamme, kun täällä apostolien teot 17:26-27. Ja hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta asumaan kaikkea maanpiiriä ja on säätänyt heille määrätyt ajat ja heidän asumisensa rajat, että he etsisivät Jumalaa, jos ehkä voisivat hapuilemalla hänet löytää hänet, joka kuitenkaan ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Siis Jumala on asettanut meidät tiettyyn paikkakuntaan, antanut ne vaikutusrajat ja ajat. Joillakin se on pitkä ikä ja toisilla on sitten lyhkäisempi ja toisilla sitten siihen väliin on. Mutta Jumala on asettanut ja Jumalassa on juoksun määrä. Ja nyt kun me olemme siinä tietyllä paikkakunnalla, missä me asumme, meillä on työ, eläkepiirit, harrastukset ja tämmöiset, niin Jumalan tahto on se, että me vaikuttaisimme juuri niissä, minne Jumala on meidän asumisen rajat ja ajat säätänyt. Ja siinä etsisimme Jumalaa. Ja näin voisimme olla ympärillä oleville ihmisille siunaukseksi. Luukas 24:49. Ja katso, minä lähetän teille sen, joka minun isäni on luvannut, mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Ei ole kyse. Sinä voit arkailla ja epäillä, että mitenkä minä nyt tässä voin viedä evankeliumi, miten minä voin todistaa. Mutta täällä on sanansa lupaus, kunnes teidän päällenne puetaan voimakorkeudesta. Saamme rukoilla ja kymmeniä vuosia uskossa olleina me saamme rukoilla Jumalalta, että Herra anna minulle voima ylhäältä, että minä voisin sinun voimassasi mennä eteenpäin. Todistan niistä sinun teoistasi, niin kuin Markku veli sillä Japanissa asti. Halleluja, kiitos Jumala. Markulla se on rikas elämä. Halleluja, kiitos Jumala. Hän on suuri. Apostolien teot 1:8. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. Me saamme voiman, kun Pyhä Henki tulee meihin. Me
saamme voiman todistaa. Kiitos olkoon Jumala. Matteus 3 ja 11. Minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta se, joka minun jäljessäni tulee, on minua väkevämpi, jonka kenkiäkään minä en ole kelvollinen kantamaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Kun Jumalan tuli saa syttyä, niin me emme kestä paikalla ja meidän suumme ei kestä kiinni, vaan me puhumme niitä Jumalan tekoja. Ja niissä on sitten se voima. Kun Jumala, pyhä henki saa käyttää meitä, antaa niitä sanoja, niin siinä on pyhän hengen voima. Ja saamme ihmetellä, saamme olla niin kuin sivusta seuraamasta, kappas vain, mitä nyt tapahtuu. Jumalan hengen voimalla. Ja Matteus 18 ja 20. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeeni, minä olen heidän keskellensä, sanoi Jeesus. Ja nythän meitä on täällä hyvin monta, paljon enemmän kuin kaksi ja kolme. Ja Jeesus on pyhän henkensä kautta nyt täällä läsnä. Hän asuu meidän sisimmässämme. Ja me olemme saaneet tulla rukoilemaan tähän tilanteeseen, että Herra puhuu minulle. Kosketa minua. Auta juuri niissä tilanteissa, joissa minä odotan sinulta apua. Ilmesty niissä asioissa. Kenties minulla on kipua, on sairautta. Kenties jopa niin pitkällä se sairaus menossa, että inhimillisesti kukaan ei voi auttaa muu kuin Jeesus. Jeesus voi auttaa. Ja hän on nytten täällä. Hän käyskentelee täällä sydämeltä sydämelle. Ja hän esittää se... Puhuu sinulle, minulle, ennen sitten sen kysyy, mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. Hän haluaa vain meille hyvää ja haluaa meitä olla rohkaisemassa, tukemassa, parantamassa, vapauttamassa, voimanantajana. Mikä ihanampaa on kuin näin olla Herran seurassa ja hän on täällä tänään, halleluja. Hän käyskentelee tähän. Niin kuin tuossa mainitsin, että Jeesus näkee meidät. Mä haluaisin täältä Raamatusta ottaa kolme erilaista henkilöä, kuinka Jeesus kiinnitti heihin katseensa. Ensimmäinen henkilö löytyy täältä Luukas 5:1-11. Kun kansa tunkeutui hänen ympärilleen kuulemaan Jumalan sanaa, ja hän seisoi Genesaretin järven rannalla, niin hän näki järven rannassa kaksi venettä, mutta kalastajat olivat niistä lähteneet ja huuhtoivat verkkoja. Ja hän astui toiseen niistä, joka oli Simonin, ja pyysi häntä viemään sen vähän matkaa maasta, ja hän istui ja opetti kansaa. Venheestä. Mutta puhumasta lakattuaan hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkonne apajalle. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole mitään saaneet, mutta sinun käskystäsi minä heitän verkot. Ja sen tehtyään he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja ja heidän verkkonsa repeilivät. Niin he viittasivat toisessa venheessä oleville tovereilleen, että nämä tulisivat auttamaan heitä. Ja he tulivat ja he täyttivät molemmat venheet niin, että ne olivat uppoamaisillaan. Kun Simon Pietari sen näki, lankesi hän Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalan saaliin tähden, jonka he olivat saaneet, oli hämmästys vallannut hänet ja kaikki ne, jotka olivat hänen kanssaan. Ja samoin myös Simonin kalastuskumppanit, Jaakobin ja Johanneksen, Sebedeuksen pojat. Mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää, tästä edes sinä saat saaliiksi ihmisiä. Ja he vetivät venheet maihin
jättivät kaikki ja seurasivat häntä. Ja tässä luetussa sanankohdassa olisi moneksi raamattu tunniksi asiaa, mutta käydään vain lyhkäisesti läpi tätä. Kansa oli siinä ympärillä ja ne tunkeutui kuulemaan Jumalan sanaa. Huomaa tämä päivä. Tänne ei ole tungosta. Ovimiehet ei tuolla tarvitse toppailla, että nyt on jo sali täynnä. Nyt ei sovi enää. Ei ole tungosta vielä. Mutta me saamme rukoilla sitä, että tungos tulisi tänne Tohmajärvelle. Että tohmajärveläiset tulisivat kuulemaan Jumalan sanaa. Katsomaan niitä ihmeitä, mitä Jeesus tekee täällä hänen kansansa keskuudessa. Toisessa jakeessa sanoo, että niin hän näki järven rannassa kaksi venettä. Hän näki kaksi venettä. Ja siitä oli kalastajat lähteneet. Ja hän astui toiseen niistä, joka oli Simonin venhe. Monta kertaa, kun Jeesus haluaisi tulla jonkun venheeseen, tänne pieneen purteen, monet epäät, ei tänä päivänä, ei minulle ei sovi, ei käy minulle tämä. En pyydetään kokouksia, en minä lähde, sitten joskus. Joku voi sanoa, sitten kun minulle tulee ikää niin paljon, sitten minä tulen. Ja todennäköisesti ei kuulla eikä nähdä mitään, eikä varsinkaan ymmärretä mitään. Armon aika on mennyt ohi kuin pikaisena. Se on siinä. Jumala kutsui, hän astui Simonin venheessä. Ja Jumala tänä päivänä voi astua sinun pieneen purteesi. Niissä asioissa hän voi tyynnyttää sinun elämässäsi myrskyn. Kenties se voi olla kovaakin. Laineet on lyöneet kovasti sinun elämässäsi. Purtesi on voinut kölikosketella jo pohjakiviä siellä. Ja tuntuu, että tämä minun purteni ei kestä tässä myrskyssä. Mutta ota Jeesus vastaan purteesi. Hän näkee sinun elämäsi ja hän haluaa viedä sinut sinne rauhan satamaan. Ja niin kuin täällä on laulettu näitä hyviä lauluja, niin eräänä päivänä uskomme muuttuu näkemiseksi ja näin pääsemme sitten itse kukin perille, kun jaksamme kilvoitella. Siksi nämä ovat tärkeitä nämä, että tulemme Jumalan sanan kuuloon. Kiitos olkoon Jumalalle. Vie venhe syvälle ja heitä verkot sinne apajalle. Näin on tehty. Näin on tehty, ei tule kallaa. Ei. Mutta kun me mennään, Herra, eteen. Jumalan neuvottelussa ollaan. Jumala näyttää, että nyt pistäkää se verkko sinne ja sinne kylälle tai tuohon pihalle tai jonnekin. Johan rupeaa kallaa tulemaan, kun Jumala on antanut ne ohjeet. Alkaa tulla kaloja. Toisessa evankeliumissa siellä sanoo siellä, että minä teen teistä ihmisten kalastajia. Minä joskus jossakin maassa olin, missä ei saanut kovasti hengellisiä asioita oikein puhua, niin minä puhun sitten kalastuksesta. Kiitos olkoon Jumalalle. Herra antoi siihen sellaisen viisauden. Ja nyt kun he näkivät, että Jumala alkoi toimimaan, Jeesuksen neuvosta, Simon sanoi, minä vien ne verkot sinne. Hän neuvoi paikan, hän antoi kehotuksen, sen rakkaudellisen kehotuksen. Se on rakkaudellinen kutsu, kehoitus, rakkaudellinen lempeä katse, minkä Jeesus antaa sulle, antaa meille, antaa seurakunnalle. Kiitos olkoon Jumala. Ja alkoi tulla saalista. Sitä tuli runsaasti. Ja kun Jumalan pyhyys laskeutuu, pyhän hengen voimassa, niin minä koen ja me koemme itsemme syntiseksi. Niin kuin tässäkin Simon Pietari näki sen, lankesi hän Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Niissä hetkissä, kun Jumalan pyhyys laskeutuu, niin me näemme ne meidän teot, mitä ne on ollut eilen,
viikkoja, vuosia taaksepäin. Tuossa on heijastin tuohon, mistä se jostakin tuolta tulee, heijastettaisiin minun ja monien muiden elämä, mitä me on touhuttu viimeisen 5 vuoden aikana. Minusta tuntuu, että takaovi rupeisi käymään. Siellä on sellaisia asioita, kuulkaa. Minä en teistä tiedä, mutta itsestäni. Minä en ollenkaan halua toisten asioihin millään tavalla. Mutta kyllä sieltä löytyy se raadollinen ihminen. Mutta me saamme olla verilähteillä tänä päivänä. Halleluja. Me saamme tunnustaa syntimme ja erheemme, virheemme, ajatuksemme. Ja hän on uskollinen ja vanhurskas ja antaa kaikki meidän syntimme anteeksi. Halleluja. Ja saamme lähteä niitä kalapaikkoja kyselemään Herralta. Herra neuvoa. Kiitos olkoon Jumalalle. Toinen ihminen täältä sitten löytyy Matteuksen evankeliumin 9. luku ja jakeesta 9-12. Siis tämähän oli Simon Pietari, hän oli kalastaja. Hän veljensä kanssa ja hänellä oli ihan kalastuskunta ja nämäkin oli sitten nämä Johannes ja Jaakob, ne oli Sebedeuksen poikia, ne oli kansan veljeksiä. Tämä Herra kutsuu sukuja, perheitä, veljeksiä, sisaruksia. Herra kutsuu aina. Mutta sitten täällä Matteus 9:9-12. Ja sieltä kulkiessaan ohi Jeesus näki miehen, jonka nimi oli Matteus, istumassa tulliasemalla ja sanoi hänelle, seuraa minua. Niin tämä nousi ja seurasi häntä. Ja kun hän aterioi hänen kodissaan, niin katso, tuli monta publikaania ja syntistä, ja he aterioivat Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa. Ja kun fariseukset sen näkivät, sanoivat he hänen opetuslapsilleen, miksi teidän opettajanne syö publikaanien ja syntisten kanssa? Mutta kun Jeesus sen kuuli, hän sanoi, eivät terveet tarvitse parantajia, vaan sairaat. Äärimmäisen hyvin sanottu yli 2000 vuotta sitten, noin 2000 vuotta sitten, tätä päivää. Tämä päivä, tämä yhteiskunta tietyltä osin, tämä on niin sairas, että tämä on alkanut mätänemään. Aivan osittain meidän yhteiskuntamme on kuolion tilassa. En tiedä, pahoin pelkkää, mitä tästä seuraa, ellei Suomen kansa ala parannusta tekemään. Meidän haavoittomimpaan ikäluokkaan sattuu kovat laineet. Ja ne ei ole vielä Itä-Suomessa kovin kovasti ovat lyöneet, mutta ne tulevat vielä kovemmin lyömään. On lapset ja nuoret. Päihteet ja mielenterveys. Hyvin monella ongelmana. Hyvin monella. Ja vielä pahimmat laineet, niin kuin sanon, ei ole lyöneet tänne. Mutta suuntaus on erittäin, erittäin huono. Miten meidän opettajakuntamme tänä päivänä kouluissa on haasteita liian paljon? Miten he jaksavat taistella hengellisten ja kristinuskon edestä? Tämä suuntaus, jos on, niin meillä on kohta yksi valtauskonnoista maailmasta ja meidän kristinusko samalla. Ne saavat saman vallan, niin saman aseman, niin meillä tulee käymään hyvin huonosti täällä Suomen maassa. Mutta me etsimme Herraa. Me rukoilemme. Me rukoilemme. Jumala voi muuttaa monia asioita ja hän tulee muuttamaan, jos me rukoilemme vaan. Kiitos olkoon Jumalalle. Hän on voittanut maailman ja hän asuu meissä. Hän on voittaja. Kiitos olkoon Jumalalle. Hyvin sairaita ovat ihmiset ympärillämme.
he tarvitsevat Jeesusta Kristusta. Ja kun me olemme tuolla, joskus Herra voi näyttää, menkää sinne, sinne. Sillä voi olla näitä publikaania ja syntisiä ihmisiä. Kaikkihan täällä on ollut syntisiä, paitsi yksi, se on Jeesus, joka ei ole ollut syntinen. Viikko sitten sunnuntaina olimme Kiteellä Renen kanssa pitämässä kokousta. Ja Rene siinä ohimennen mainitsi, kertoi menneistä vuosikymmenistä. Hän kierti myös ravintoloissa. Hän otti kitaran ja Raamatun matkaa. Ja ovet aukesi, ravintolat oli avoinna. Hän toi Jeesusta siellä. Oli mahtavia hetkiä Renen elämässä. Hän meni ravintoloihin. Hän oli tämä Purtsi Purhosen hyvän tahdon lähettiläs, vai mikä, niin hänellä oli sellainen Jumala antanut sellaisen avaimen, millä hän pääsee ravintoloon. Jumala antaa sinullekin avaimet päästä sinne tiettyyn paikkaan. Mutta onko me pyydetty, olenko minä pyytänyt Jumalalta, anna minulle avain, että minä pääsisin viemään sitä ilosanomaa, sitä lohdun, toivon sanomaa niille ihmisille. Olenko milloin minä viimeksi pyytänyt tällaista? Milloin sinä olet pyytänyt? Meidän pitää anoa Jumalalta asioita. Ja hän antaa niitä. Hän voitelee, niin kuin on tässä luettu. Hän antaa voiman mennä sinne. Mitä ihmeellisimpiin paikkoihin. Ei meidän kaikkien tarvitse pölähtää tuohon paikalliseen kuppilla. Ne kahtoo, että nyt on helluntaiset mennyt sekaisin. Ei. Vaan jos Jumala lähettää, niin mennään kaikki. Ei siinä mitään. Herra neuvoo yksityiskohtaisesti siinä, kun me menemme. Hän neuvoo tien. Hän vartioitsee sillä tiellä. Hän ohjaa, missä mutkassa on minnekin mentävä, risteystä käännyttävä. Ne on ihmeellisiä neuvoja, jota Jumala antaa meille, kun me lähdemme liikkeessä. Siis Jeesus kulki siitä tulli aseman ohi ja näki miehen siellä istumassa. Se oli Matti. Ja nämähän oli nämä publikanit sellaista porukkaa, että niitä ei oikein kansani heistä tykää. Ne veroja keräsi, tullimaksuja. Ja monelle sillä sitten tuli semmoinen kateus ja sitten ne tahtoi vähän pöyhistyä sitten se heidän talonsa ja muut kaikki tämmöiset. Monet olivat varmasti sitten kateellisia ja näin. Ja kuinka ollakaan? Me luettiin täältä, mitä Matteus teki. Järjesti suuret pidot sinne. Pisti pöydät, notku, lihaa ja mitä kaikkea sillä hedelmiä, mitä olikaan. Ja sitten kuhtui niitä duunikavereita. Ja sitten niitä, koska nämä ei ollut nämä publikaanit niin hurskaita miehiä. Ja sopii kovasti epäillä, että ei nämä vieraatkaan kovin hurskaita miehiä ollut. Ja naiset. Että siellä oli semmoinen porukka. Miten me suhtaudumme, jos meistä menee, vaikka Markku lähtee joku ryhmän kanssa tuonne jonnekin semmoiseen paikkaan, missä niin kuin tavallaan helluntaiväki ei käy. En tuon. Niin ja tuommoisia ihmisiä vielä. En. Uskonnolliset ihmiset kohta, ja mikäs tämä nyt, mistäs päin nyt en tulee, kun tuonne on menty. Niin kuin tässä tuli hyvin, ja kun hän aterioi hänen kodissaan, niin katsottu, tuli monta publia syntistä, ja aterioi Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa. Ja kun variseukset näkivät sen, heti alako jurina ja murina siellä, kaiken näköisten ihmisten kanssa sitä mennään. Syömään ja juomaan. Ei näin saa tehdä, ei. Tämä on ihan synti tämmöinen. Mutta kiitos Jumalalle, kun Jumala näyttää meille ne apajat. Niin sieltä kallaa tulee vai? Kiitos Jumala. Herra on ihmeellinen, hän tietää kaikki nämä. Sitten mennään kolmanteen henkilöön. Nyt otetaan, täällä on naishenkilö sitten seuraavassa kertomuksessa.
Siis Raamatussahan on paljon tämmöisiä kertomuksia eri ihmisistä. Ja kaikista yhteiskuntaluokista on näitä ihmisiä. Ja kun Jumala näitä ihmisiä koskettaa, niin on hyvä tutkia aina niitä taustoja, että mihin kaikkeen se on sitten vaikuttaa. Kun esimerkiksi hän on tullut puhdistunut saastaisuudesta, tai on tullut terveeksi ja niin edelleen. Niin hyvä tutkia, että miten se vaikuttaa koko siihen, missä hän asumisen rajat ja ajat on tällä ihmisen. Se vaikuttaa koko siihen yhteisön sitten lopulta, kun tämä ihminen menee sinne. Että ei pelkästään vaan se tervehtyminen tullut siinä, vaan Jumala hoitaa meitä kokonaisvaltaisesti. Ja kun Jumala astuu sinun elämäsi, pyhä henki tulee sinun elämäsi, hän kokonaisvaltaisesti hoitaa sinun elämäsi, eikä vaan sitä kipeitä nilikkaa. Se hoitaa ihan kokonaisvaltaisesti sinut. No monta kertaa nähnyt monen ihmisen, sisaren ja veljen ja monen mikä tehnyt parannuksen, nähnyt, kun Jeesus astunut elämään, rakkaus on tullut elämään, on monet asiat korjautuneet. On lähtenyt parantumisprosessi käyntiin, kun annettu elämäjien. Ne on hyvin yhdessä kulkeva asia, pelastus ja parantuminen. Ne on hyvin yhdessä olevia asioita. Kiitos olkoon Jumala. Niin, tämä kolmas henkilö on naishenkilö täältä. Tätä varmaan jo jännittää, että kuka tämä henkilö on. Se kohta paljastaa. Luukas 13:10-17. Ja hän oli, siis Jeesus oli opettamassa eräässä synagogassa sapattina. Ja katso, siellä oli nainen, jossa oli ollut heikkouden henki 18 vuotta, ja hän oli koukistunut ja täydelleen kykenemätön oikaisemaan itsensä. Hänet nähdessään Jeesus kutsui hänet luoksensa ja sanoi hänelle, nainen, sinä olet päässyt heikkoudestasi. Ja pani kätensä hänen päälleen, ja heti hän oikasi itsensä suoraksi ja ylisti Jumalaa. Halleluja! Kiitos Jumalalle! Mutta synagogan esimies, joka närkästyi siitä, että Jeesus paransi sapattina, rupesi puhumaan ja sanoi kansalle, 6 päivää on, jona tulee työtä tehdä. Tulkaa siis niinä päivinä parannuttamaan itsenne, älkääkä sapatin päivänä. Mutta Herra vastasi hänelle ja sanoi, te ulkokullatut, eikö jokainen teistä sapattina päästä härkäänsä tai aasiansa seimestä ja vie sitä juomaan. Ja tätä naista, joka on Abrahamin tytär ja jota saatana on pitänyt sidottuna, katso jo 18 vuotta, tätäkö ei olisi pitänyt päästää siitä siteistä sapatin päivänä. Ja hänen näin sanoessaan kaikki hänen vastustajansa häpesivät. Ja kaikki kansa iloitsi kaikista niistä ihmeellisistä teoista, joita hän teki. Eikö ole hyvin mielenkiintoinen tilanne? Ajatella 18 vuotta, se, onkohan sillä ollut keppi vai kaksi, kun se on mennyt. Ja se on ihan koukussa ollut se tälleen mennyt. Hyvin koukussa ja hyvin, ja 18 vuotta se ei ole päässyt liikkumaan, töitä tekemään sille. Silloin varmasti lihaksisto ja monet jutut on mennyt silleen heikkoon kuntoon. Niin kuin tässä sanottiin, tässä on niin kuin heikkouden vallassa. Siis heikkous on vallannut, eikä vaan yhtä kättä, vaan heikkous vallannut tämä ihminen. Mutta hän oli menossa Jumala, hän oli Jumala huoneessa. Siitä huolimatta. Ja synagogahan on sellainen, nyt jos ajatellaan näin, että tämä olisi synagoga, niin sitten tuolla on parvi ja voi olla tälläkin puolella parvia. Ja tämä puhujapaikka on sitten siinä synagogan keskellä. Ja sitten se on aidattu semmoisella tietyn korkuisella, muistan niitä senttejä, mutta kuitenkin se puhujapaikka on sitten aidattu.
Ja miesväki oli sitten täällä alhaalla. Ja naiset oli sitten siellä ylempänä. Heillä oli huivit päässä, siellä ne napotti ja sitten näillä oli sitten kipa oli näillä miehillä. Ja Jeesus oli siellä puhumassa. Oli sapatin päivä. Jeesus opetti siellä. Ja huomaa, niin Jeesuksen katse, hän löysi sen naisen. Hän näki naisen siellä. Hänet nähdessään Jeesus kutsui hänet luoksensa. No aatella. Semmoinen heikko, vapiseva nainen, oikein semmoinen, niin kuin tosi heikko. Ja nyt Jeesus näki hänet. Nyt tulee tänne, vähän asioita. Hän, miehet oli täällä. Ja mitenkä se siellä, mitenkä ne rappuset, menikö ne sitten näin, vai oliko sitten kierreportaat, sitä en tiedä, mutta se kenties oli auttajiakin, kun se sieltä kolisteli alas. Ja, mutta hän joutui pitkään miettimään, kun tässä puhuttiin, että mutta synagogan esimies närkästyi. Se heti tuossa se varmaan istuisi, kun se tuolla penkillä ollut, jos tuossa se olisi varmaan istu. Esimies, no vähän etumaisia tuolia ehtii aina. Se närkästyi siinä ja se rupesi varmaan jo mulukoilemaan sitten välillä Jeesusta. Ja sitten se kahtoi sinne, vihainen pässi kahtoi sitten sinne ylös, että tuutko? Nainen tuli sieltä alas ja tuli Jeesuksen luo. Ja Jeesus kosketti, laski käden hänen päälle ja pani kätensä hänen päälle ja heti hän oikaisi itsensä ja ylisti Jumalaa. On se ollut valtava näky, ne kepit on lentänyt, kun riuhtasi itsensä ylös ja ylisti Jumalaa. Se on aivan varmasti käytön ollut yllällä ja hyppinyt siinä, kun 18 vuoden kipu ja tuska ja semmoinen side lähtee pois. Se on valtava näky ollut. Mä uskon, että tänä päivinä näitä tämmöisiä kohtaamisia alkaa tapahtumaan. Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Mutta minkä taistelun tämä nainen kävi, että vai tuonne alas pitäisi nyt hänen mennä? Mitä ne nyt nuo siskot tuossa vieressä sottoon, vai minä lähden sinne ja mitä ne nyt puhuu miusta ja kaikkea siitä? Monet meistä on pelkuria. Joku on sanonut, että kadotus on täynnä pelkuria. Jos Jumala näyttää meille kalaa paikan, jos me omassa voimassa ollaan ja yritetään mennä, niin meidät valtaa pelko. Mutta Jumala antaa se rakkauden ja se karkoittaa sen pelon pois. Sinä saat voiman. Sinä saat taivaallisen auktoriteetin, missä tehtävissä sinä hyvänsä olet. Kun Jumalan henki on sinussa, on ihmeellistä, miten työpaikoilla, harrastuksissa, minne Jumala on asettanut sinut. Sinä saat toimia rauhassa, koska jos Jumala on henkensä kautta sinun kanssasi, niin Raamattu vakuuttaa, että kukaan ei voi olla sinua. Se on ollut vihainen tämä synagoga esimies siinä tilanteessa. Heti rupesi puhumaan, että tulkaa sitten muina päivinä parannuttamaan, että ei sapattina. Oliko niitä sapatin käskyjä, niitäkin, oliko joku 1520, Markku muistuttaa. Mutta niitä käskyjä ja säädöksiä, niitä oli ihan tosi paljon siellä niillä juutalaisilla. Mutta kiitos Jumalalle, että tämä nainen laskeutui ja meni Jeesuksen luo. Kiitos olkoon Jumalalle. Tämä on ihanat sanat nämä, että ja tätä naista, joka on Abrahamin tytär, ja jota saatana on pitänyt sidottuna jo katso 18 vuotta. Tätäkö ei olisi pitänyt päästää siteistä sapatin päivän? Tämä oli Jeesuksen sanat. Niin nämä variseukset ja ketä siellä sitten oli, niin ne sai hävetä sitä tilannetta. Ne häpeisivät.
Mutta mitä siitä oli sitten seuraus? Ja kaikki kansa iloitsi kaikista niistä ihmetöistä. Siis kansa iloitsi siellä. Ja niin tulee täälläkin kansa iloitsemaan, kun me lähdemme liikkeelle. Meidän tulee ensin täyttyä pyhällä hengellä ja tulella. Että jumalallinen rakkaus saisi vallata meidät. Että jumalallinen rakkaus saisi uudistaa. Varustaa matkalle. Vaikka mennään naapuriin. Se on yhtä vaikea kuin mennä tuonne 10 kilometrin päähän. Ja monesti se lähikenttä on vähän vaikeampi kuin siellä 10 kilometrin päässä. Toki sitten jossakin kaukana ja muuten, niin kyllä siellä on vaikeita tilanteita. Mutta tänä päivänä me ollaan tässä ja Jumala haluaa meidät uudistaa. Jumala haluaa pukea meidät voimalla korkeudesta. Haluaa antaa voiman. Haluaa antaa sinulle tehtävän. Ja haluaa, että me lähdetään seurakuntana liikkeelle. Emme katso pienuutta, suuruutta. Emme katso ikäämme, kokoamme, vaan Jeesukseen katse. Uskomme alkajaan ja täyttäjään ja mennään eteenpäin. Jumala saakoon teitä kaikkia runsaasti. Siunatkoon tässä tulevassa elonkorjuussa ja Jumalan valtakunnan työssä.